Olen Matias Tuomela ja opiskelen Lapin yliopistossa mediatiedettä. Ja olin mukana 2 muun opiskelijan kanssa tekemässä lyhyt elokuvaa Climatic-projektille. Ja elokuvan nimi on The Unsinkable Lapland. Projekti aloitettiin keväällä 2010 ja sitä varten on kuvattu erilaisia luonnonilmiöitä ja tapahtumia Lapin alueella. Olemme kuvanneet myös useita haastatteluja tutkijoista ja eri alojen ammattilaisista, tulvatutkijoista matkailuyrittäjiin. Halusimme mahdollisimman laajan näkemyksen ilmastonmuutoksen vaikutuksista sekä Lappiin yleensä että Lapin matkailuun. Siksi ihmisiä haastateltiin monilta aloilta. Elokuvan lyhyen keston ja toisaalta aiheen laajuuden vuoksi välillä tuntui, että kaikkea tarvittavaa ei saada tiivistettyä elokuvaan. Lopulta onnistuimme kuitenkin mielestäni aivan hyvin siinä. Elokuvan teemoja ovat muun muassa tulvat, lumi, lämpötilat, turismi ja tietysti Lapin luonto. Climatic-projektin toiveiden mukaan yritimme löytää kaikista aiheista sekä positiivisia että negatiivisia puolia. Myös aiheen vakavuudesta huolimatta yritimme käsitellä sitä osaltaan humoristisesti, mikä oli hyvä, sillä huumori mahdollisti esimerkiksi asioiden tiivistämisen uudella tavalla editointivaiheessa.